Kiinteistön sisäilmaan ja sisäilmastoon vaikuttaa monta tekijää. Ilmanvaihdon avulla sisäilma pyritään pitämään se sille asetetuissa tavoitearvoissa. Jokainen edellä esitetyistä tekijöistä vaikuttaa jollain tavalla kiinteistön energiatehokkuuteen. Huoneilmassa esiintyvä hiilidioksidi on pääsääntöisesti ihmisen aiheuttamaa. Sitä voidaankin pitää sisäilman epäpuhtauksien indikaattorina. Ilmanvaihdon tarkoituksena on poistaa sisäilman epäpuhtauksia ja samalla huolehtia raittiin ilmansaannista. Mitä suurempi ilmanvaihto, sitä suurempi energiankulutus. VOC-pitoisuudet huoneilmassa voivat johtua monesta eri tekijästä. Sitä voi aiheuttaa muun muassa käytetyt rakennusmateriaalit, matot, desinfiointiaineet ja huonekalut. VOC-pitoisuutta ilmassa voidaan vähentää riittävällä ilmanvaihdolla, valitsemalla sisätiloihin oikeanlaisia materiaaleja ja vähentämällä kemikaalien käyttöä sisätiloissa. Altistuminen haihtuville orgaanisille yhdisteille voi aiheuttaa erilaisia terveysvaikutuksia. Niitä voivat olla esimerkiksi päänsärky, pahoinvointi sekä silmien, nenän ja kurkun ärsytys. Mitä suurempi on orgaanisten yhdisteiden määrä oleskelutilassa, sitä enemmän niille altistutaan. Miten sitten sisäilman olosuhteet saadaan selville? Hyvällä mittaroinnilla sisäilmaston olosuhteita voi seurata reaaliajassa. Sillä saadaan helposti selville yhdisteiden pitoisuudet sekä huippuarvot. Tulosten perusteella voidaan arvioida, onko ilmanvaihto riittävä ja voidaanko ilmanvaihtokoneiden käyntiaikoja ja vaikutusalueita muuttaa tilojen käytön perusteella. Ilmanvaihdon tehokkuus vaikuttaa kääntäen verrannollisesti sisäilman VOC-pitoisuuksiin. Mitä suurempi ilmanvaihtokerroin, sitä alhaisemmat VOC-pitoisuudet, mikä taas merkitsee suurempaa energiankulutusta. Jos esimerkiksi päiväkodin tai koulun ilmanvaihto aiotaan sulkea lomien ajaksi, pitää muistaa, että ilmanvaihdon tulee silti olla riittävä, jotta rakennus- tai sisustusmateriaaleista kulkeutuvat epäpuhtaudet eivät aiheuta tiloissa oleskeleville terveyshaittaa. Tarpeen mukaisen ilmanvaihdon tavoite on energian säästö ja tavoitellut sisäilmasto-olosuhteet. Pitää kuitenkin muistaa, että tällaiset muutokset tarkoittavat ilmanvaihtojärjestelmän muuttumista monimutkaisemmaksi. Lisäksi pitää huomioida, että eri tehotasoilla ilmanjako käyttäytyy eri tavoin. Kiinteistön energiatehokkuutta ei tule toteuttaa ilmanvaihdon kustannuksella. Siitä tehtävät säästötoimet tulevat todennäköisesti maksamaan enemmän pitkällä aikavälillä. Toimiva ja riittävä ilmanvaihto on terveen kiinteistön perusedellytys. Energiatehokkuustoimet tulee toteuttaa muilla tavoin. Lisätietoa aiheesta antaa asiantuntijamme. Voit lukea lisätietoa myös näistä oppaista. Tämä video on toteutettu Euroopan unionin LIFE-ohjelman tuella.